Hello and welcome to Finnish with Anna. You'll learn Finnish here in short, palatable lessons with a native speaker. In this vocabulary lesson, our topic is jobs and work, työ in Finnish. First, I have listed some work-related vocabulary. If you want to repeat them after me, please do so straight away. A job, työ, or työpaikka. Occupation or profession, ammatti. Career, ura. At work, töissä. Unemployed, työtön. To work, tehdä töitä. Or tehdä työtä. The first word, töitä, is in plural form, and the second word, työtä, is in singular form, but there is no difference in meaning. Salary or wages, palkka. A payslip or a wage slip, palkkakuitti. A vacancy or a job opening, avoin työpaikka. To apply for a job, hakea työpaikkaa. A job application, työhakemus. A resume, ansioluettelo. A CV, CV. And some more vocabulary. A job interview, työhaastattelu. An invitation to a job interview, kutsu työhaastatteluun. A job ad, työpaikkailmoitus. Vacancies or available jobs or positions, avoimet työpaikat. A full-time job or position, kokoaikainen työpaikka, or kokopäiväinen työpaikka. A part-time job or position, osa-aikainen työpaikka. Work experience, työkokemus. A commute, työmatka. To resign or quit your job, irtisanoutua. To be fired, saada potkut, or tulla irtisanotuksi. To retire, jäädä eläkkeelle. A pension, eläke. Next, I have some professions. There are obviously so many different jobs that I could only choose a few random ones here. You can always ask me in the comments for a profession that isn't listed here. A teacher, opettaja. A nurse, sairaanhoitaja. A doctor, lääkäri. A vet, eläinlääkäri. A cleaner, siivooja. A construction worker, rakennusmies, or rakennustyöntekijä. Now, mies here means a man. There has been discussion lately of that these names should be gender neutral instead of containing the word man, mies. Therefore, new words may emerge and some professions already have another form, like here, rakennustyöntekijä, which literally means construction worker, unlike rakennusmies, which means construction man. A mechanic, mekaanikko. Or
Asentaja. A car salesperson. Automyyjä. A guard. Vartija. Or järjestyksen valvoja. A lawyer. Juristi. Or lakimies. A hairdresser. Kampaaja. A barber. Parturi. A translator. Kääntäjä. And then we have some more professions. An accountant. Kirjanpitäjä. A cook. Kokki. A bus driver. A bussinkuljettaja. Or in everyday speech, bussikuski. A truck driver. Rekkakuski. A taxi driver. Taksinkuljettaja. Or in everyday speech, taksikuski. A pilot. Lentäjä. A courier. Lähetti. A salesperson. Myyjä. A firefighter. Palomies. A policeman. Poliisi. An electrician. Sähköasentaja. A waiter or a waitress. Tarjoilija. Next, I have some sentences related to jobs and work. I will be repeating these a second time. What's your job? Mitä työtä teet? Or mitä teet työksesi? What do you do for a living? Mitä teet elääksesi? Notice that this sentence is not as commonly used as these previous ones. I'm a secretary, or I work as a secretary. Olen sihteeri. What's your profession or occupation? Mikä sinun ammattisi on? I'm a teacher. Olen ammatiltani opettaja. Or you can just say, olen opettaja. Where do you work? Missä olet töissä? I work at a hospital. Olen töissä sairaalassa. When you say you work in a specific place, you usually use either the ine sieve case with the SSA or SSÄ suffix, or the adhesive case with the LLA or LLÄ suffixes. Unfortunately, there is no fixed rule which case is used, as these usages have just been established in time. But it's not a big mistake to use the wrong case here, so please don't stress about it. Finns will understand you either way. I work at a pet clinic. Olen töissä eläinklinikalla. So, let's repeat these sentences. Mitä työtä teet? Mitä teet työksesi? Mitä teet elääksesi? Olen sihteeri. Mikä sinun ammattisi on? Olen ammatiltani opettaja. Missä olet töissä?
Olen töissä sairaalassa. Olen töissä eläinklinikalla. Good. Here are some more sentences. I want to change careers. Haluan vaihtaa alaa. What field are you interested in? Mistä alasta olet kiinnostunut? I'm interested in IT. Olen kiinnostunut IT-alasta. Or olen kiinnostunut tietotekniikka-alasta. Marketing. Markkinoinnista. Business. Liiketoiminnasta. What's your salary request? Mikä on palkkatoiveesi? My salary request is 3,000 euros per month. Palkkatoiveeni on 3,000 euroa kuukaudessa. Are you qualified for this job? And this refers to formal qualifications like a diploma. Oletko pätevä tähän työhön? What skills do you have? Mitä taitoja sinulla on? I'm a qualified kindergarten teacher. Minulla on lastentarhanopettajan pätevyys. I'm a qualified therapist. Minulla on terapeutin pätevyys. I have excellent skills in communication and teamwork. Minulla on erinomaiset kommunikaatio- ja tiimityötaidot. Since there are some long words here, I highlighted the word taidot, skills, with green. You can see that in this sentence it is a part of a compound word, actually two words, kommunikaatiotaidot, communication skills, and tiimityötaidot, teamwork skills. When you have two compound words that contain the same word in the latter part, like here, you can omit that word from the first word and just input a dash, as you see here, kommunikaatio and dash. So this is an abbreviation of the word kommunikaatiotaidot. So let's repeat this. Haluan vaihtaa alaa. Mistä alasta olet kiinnostunut? Olen kiinnostunut IT-alasta. Olen kiinnostunut tietotekniikka-alasta. Olen kiinnostunut markkinoinnista. Olen kiinnostunut liiketoiminnasta. Mikä on palkkatoiveesi? Palkkatoiveeni on 3,000 euroa kuukaudessa. Oletko pätevä tähän työhön? Mitä taitoja sinulla on? Minulla on lastentarhanopettajan pätevyys. Minulla on terapeutin pätevyys. Minulla on erinomaiset kommunikaatio- ja tiimityötaidot. Nice. Let's continue with the sentences. How much work experience do you have? Kuinka paljon työkokemusta sinulla on? I have 7 years of work experience in the medical field.
Minulla on 7 vuotta kokemusta lääketieteen alalta. I have 5 years of work experience in the cleaning industry. Minulla on 5 vuotta kokemusta siivousalalta. What kind of work experience do you have? Minkälaista työkokemusta sinulla on? And then we have a monster of a sentence, but you can do it. I have worked in HR for 3 years and as an assistant to a company's managing director for 4 years. Olen työskennellyt henkilöstöhallinnossa 3 vuotta ja yhtiömme toimitusjohtajan assistenttina 4 vuotta. So let's repeat this. Kuinka paljon työkokemusta sinulla on? Minulla on 7 vuotta kokemusta lääketieteen alalta. Minulla on 5 vuotta kokemusta siivousalalta. Minkälaista työkokemusta sinulla on? Let's do this one first in 2 parts and then the whole sentence. Olen työskennellyt henkilöstöhallinnossa 3 vuotta. Ja yhtiömme toimitusjohtajan assistenttina 4 vuotta. And the whole sentence. Olen työskennellyt henkilöstöhallinnossa 3 vuotta ja yhtiömme toimitusjohtajan assistenttina 4 vuotta. Great. So these are the last sentences. I quit my job yesterday. Irtisanouduin eilen työstäni. You can omit työstäni, meaning from my job, if you like, but adding it will make the sentence slightly clearer since you can quit or resign from more positions than just your job. I was fired last week. Sain potkut viime viikolla. Or minut irtisanottiin viime viikolla. I'm planning to resign next month. Aion irtisanoutua ensi kuussa. I'm retiring next year. Jään eläkkeelle ensi vuonna. I'm retired. Olen eläkkeellä. My pension is quite good. Eläkkeeni on aika hyvä. My pension could be better. Eläkkeeni voisi olla parempi. So let's repeat these two. Irtisanouduin eilen työstäni. Sain potkut viime viikolla. Minut irtisanottiin viime viikolla. Aion irtisanoutua ensi kuussa. Jään eläkkeelle ensi vuonna. Olen eläkkeellä. Eläkkeeni on aika hyvä. Eläkkeeni voisi olla parempi. Good. That was it for today. Thanks so much for tuning in. Kiitos kun katsoit. And if you enjoy my videos, please consider subscribing to my channel and giving this video a thumbs up. Thank you so much. Nähdään ensi kerralla. See you next time. Moi moi!